Tarkemmin. Onks kipuja? No samoin mahakipuja. Nee. Mut muuten on niinku parempi vointi. Niin. Joo. Se on kun sä pääset kummeliin näkemään, niin sit se johtuu. Joo, ihan Joo. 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 Tänään ei varmaan lääkärikään oo käynyt. Vai onko? On se näköinen. Jaa. Mitä se sanoo? Sanoks jotta? Sanoo se. Tervi oli 5 ja Se oli eilen 140. niin oli. Ja tänään se oli 5 ja No ei se nyt viitosella oo kauan. se alkoi. No se alkoi. Joo. Joo.